No niin, huomenta vaan ja tervetuloa taas tällaiseen Liidun tuotewebinaariin. Ja kuten näkyy, niin tänään täällä teidän kanssa aamulla ei suinkaan ole Mikael De Kosta, vaan huomenta vaan, Laani se Jemmi. Mä vedän Liidulla meidän markkinoinnin operaatioita ja näin ollen nähtiin Miksun kanssa, että voi olla ihan näppärä veto, että jos mä vaikka houstailen tämän markkinoinnin attribuution keskittyvän, keskittyvän eventin. Joten ehkäpä me sitten tämän pidemmittä puheitta päästään hyppäämään aiheen, itse aiheen pariin. Joten mä laitan täältä presentaation jakoon ja lähdetään vähän sen kautta sitten katselemaan tätä aihetta pidemmälle. Ja tosiaan, kun puhutaan markkinoinnin attribuutiosta ja mittaamisesta ylipäätään, niin usein markkinoinnin mittaamiselle on suurin piirtein yhtä paljon lähestymistapoja kuin on tekijöitäkin, ja sitten on tietysti tapoja, mitä toiset preferoi yli jonkun muun. Ja hei, huomasin, että on tullut uusia tyyppejä linjoille, niin huomenta, huomenta, kaikille. Ja tosiaan, kuten näkyy, niin tänään aamulla teidän kanssa täällä ei ole hengailemassa Mikaltakosta, Kosta, vaan Laani Jemmi. Ja jos haluatte tonne chattiin vaikka heittää, että mistä, mistä päin tänään aamulla olette linjoilla, niin se olisi, se olisi kiva. Mutta mennään eteenpäin, eli varsinaiseen aiheeseen. Ja mitä, lähdetään nyt ensin tällaisesta ää, kodinhoidollisesta toimenpiteestä, eli käydään vähän niitä käsitteitä läpi, että mitä me tarkoitetaan nyt tässä tapauksessa esimerkiksi sillä attribuutiolla. Huomenta Jätkäsaareen ja huomenta Paimioon. Ja attribuutiolla tarkoitetaan sitä, että se auttaa mallintamaan koko sitä konversiomatkaa. Ja tämä on hirvittävän tärkeää silloin, kun mietitään sitä tehokkuutta. Mietitään sitä, että mihin sitä rahaa kannattaa käyttää. Ja kun tiedetään siis se konversiomatka, niin totta kai meillä on silloin merkittävästi paremmat suuntaviivat siihen, että kuinka monta euroa laitetaan mihinkin suuntaan. Mutta on harvoin ihan niin suoraviivasta kuin miltä se ilahduttavasti tässä kuulostaa. Ja tässä... Jos mietitään niin ostopolkujen ja konversiopolkujen mittaamista, niin me ollaan vedetty aiheesta ihan muutamiakin webinaareja aikaisemmin, ja tässä on muutama tämmöinen knoppitieto, mitä keräsin meidän polleista. Ja esimerkiksi 79 prosenttia vastanneista on sanonut, että he eivät pysty kehumaan sitä mittaamiskyvykkyyttä. Eli tämä on selvästi myös sellainen jollain tapaa jopa universaali ongelma, mittaamisen, markkinoinnin tehokkuuden mittaamisen suhteen. Ja tähän tietysti liittyy se, että sitä ei pystytä, tai ainakin koetaan, että sitä ei pystytä kunnolla mittaamaan tässäkin kolme neljästä sanaa, että ei oikein pystytä tehokkaasti sitä mittaamaan. Ja tästä yli puolet sanoo joka tapauksessa, että selkeämpi mittaamisen strategia toisi helpotusta tiedetään, että mitä pitää mitata, milloin pitää mitata. Ja sitten tavallaan se toinen puoli oli se, olivat henkilöt, jotka sanoivat, että työkalut, joilla siitä mittaamista tehdään riittävän helppoa. Koska kuten tänään käydään tässä läpi, niin ihan aina se ei ole siitä kaikista helpoimmasta päästä. Erilaisten markkinoinnin toimenpiteiden mittaaminen ja sitten taas niiden tehokkuuden arviointi ja sitten sitä kautta sen budjetin eteenpäin alvakoiminen. Ja jos missään vaiheessa tulee kysymyksiä, niin heittäkää ihmeessä sitten tonne chattiin. Mä poimin niitä sitten tähän, tähän mukaan. Ja jos mietitään asiakkaan näkökulmasta täydellistä ostokokemusta, niin paitsi että se on tällä hetkellä merkittävästi itsenäisempi kuin se on ollut mennään ihan muutamakin vuosi vaan taaksepäin. Niin se tarkoittaa, it, itsenäistyminen tarkoittaa sitä, että meillä pitää olla yritysten päässä merkittävästi paremmat valmiudet sen itsenäisyyden tukemiseen ja sen itsenäisyyden konvertoimiseen. Mikä tarkoittaa, että meidän on pitänyt aika nopeasti pystyä adaptoitumaan ja pystyä todellisesti siirtämään se fokus siitä omasta tavasta toimia siihen asiakkaan tavallaan preferoituun tapaan toimia. Ja asiakkaat toivoo sitä, että se on henkilökohtaista kautta linjan alusta asti sieltä ihan ensimmäisistä kosketuspisteistä lähtien. Se on henkilökohtaista, se on asiakaslähtöistä, tarjotaan sitä oikeaa sisältöä. Ja miten tarjotaan oikeaa sisältöä tai miten edes mahdollistetaan sitä henkilökohtaista kokemusta, jos sitä ei ole pystytty mittaamaan tai sitä dataa ei ehkä ole helposti saatavilla sitten kun mietitään sitä arvon luomista ja luottamuksen kasvattamista ja luottamuksen rakentamista eteenpäin ja asiakasta pitää palvella hänen ehdoillaan, niin tässäkin tulee, näihin molempiin voidaan laittaa, että okei, miten täällä mitataan sitä. Ja tyypillisesti liidikonversiot on sellainen, mikä on valtaosalla yrityksistä aika hyvin hallussa ja se on hyvin usein myös se, mihin isoin osa keskittyy kaiken optimoinnin, kaiken tekemisen suhteen, koska se on se, mikä on helpoin todistaa. Se on se, missä on se välittömin suurin hyöty ja mikä on nimenomaan se välittömin suurin todennettavissa oleva. Ja tästä tuleekin se haaste, jos näitä edellisiä vaiheita ei pystytä tehokkaasti mittaamaan tai sieltä ei saada tehokkaasti sitä dataa irti, niin vääjäämättä se tarkoittaa sitä, että ne liidikonversiot jää odotettua pienemmiksi, jolloin tietysti se tulos, mitä sitten saadaan näytettyä esimerkiksi eteenpäin, ei näytä niin hyvältä kuin se voisi. Ja totta kai liidikonversion jälkeen tulee ne laadukkaat myyntikohtaamiset ja tämän jälkeen diilikonversiot, jotka on tyypillisesti myös tietysti niitä, mitä, mitä on helppo mitata. Mutta siellä on todella monta kohtaa ensin, joista pitää pystyä vetämään rastiruutuun sekä mittaamisen että todellakin sen asiakkaan suhteen. Ja sen kokemuksen kehittämistä, että me päästään siihen täydelliseen, hyvin tuottavaan asiakaskokemukseen, niin valitettavasti se funneli ja sen rikkinäinen mittaaminen heikentää sen kokemuksen kehittämistä. Jos kovasti keskitytään sinne, että no, nyt meillä on tullut ne konversiot kanavasta X liikenteen lähteestä Y, ja kaikki laitetaan sinne, koska se on se ainoa, mikä on helposti näkyvillä, se on helposti saatavaa. Niin se tarkoittaa, että keskitytään tosiaan taas vaan sinne loppupäähän, eikä hyödynnetä sitä kaikkea, mitä me voidaan siellä ensin tehdä, jotta me saadaan myös enemmän sit sinne loppupäähän tavaraa. Ja tässähän tämä tavallaan visualisointi on tehty äärimmäisen kauniiksi ja yksinkertaistetuksi, jos mietitään sitä, että miltä tyypillisesti ne ostopolut voi näyttää. Ja aikamoisia sykeröitä on varmaan jokainen linjoilla oliakin nähnyt. Gartnerilta ehkä yksi Niistä tunnetuimmista, erityisesti b 2 b ostajaa ajatellen. Siellä on valtava määrä kosketuspisteitä, siellä on valtava määrä kohtia, tietysti mitä ei voida edes tehokkaasti uh, jokaisessa hetkessä mitata, mutta siellä on silti si suurin osa niitä, mitkä on edelleen kyllä yrityksillä ihan mitattavissa. Ja jos mietitään nimenomaan sitä, että minkä määrän asiakkaat itsestään jättää tietoa sen vierailun aikana, niin se on aivan valtava, se on merkittävä se datamäärä. Ja hiljattain kirjoitin esimerkiksi markkinointiuutisiin siitä, että markkinoijana erityisesti esimerkiksi oma digitaalinen jalanjälkeni on melko messevän kokoinen ja se tarkoittaa sitä, että yrityksillä olisi edellytyksiä lähtökohtaisesti – tehdä vielä henkilökohtaisempaa markkinointia, henkilökohtaisempia yhteydenottoja, henkilökohtaisempia kokemuksia, jolloin myös sieltä alusta asti on mukavampi sitten itse liikkua sillä omalla polulla eteenpäin. Ja siitä huolimatta se tuntuu siltä, että tehokas mittaaminen on hankalaa ja väjäämättä näkyy sitten siellä viivan alla. Ja oleellisimmissa haasteissa, jos mietitään vähän sitä, että miltä se mittaaminen näyttää, niin ei tarvitse mennä ihan valtavan pitkään, pitkää aikaa taaksepäin, niin mittaaminen oli suoraviivaisempaa ja ostokäyttäytyminen oli sellaista nopeampaa pisteestä A pisteeseen B tyyppistä. Ja nyt taas joku näkee sen mainoksen, klikkaa, käy, käy sivuilla, tekee toimenpiteitä, mutta ei konvertoidu. Ää, palaa esimerkiksi Google Adsin tai sitten jopa suoran haun kautta, Ää, ei konvertoidu. Ja viimein palaa LinkedInistä ja konvertoituu. Niin nämä on, on haastavia polkuja nopeasti, jos ei sulla ole näkymää siihen, että mitä siellä on tapahtunut ennen sitä konversiota. Ja tämä on usein sellainen, mitä esimerkiksi mainosalustat ei tietysti suoraan anna. Eli jos me nähdään, että LinkedInin kautta on konvertoitunut niin hyvä. LinkedInistä saatiin äh, hinnalla huima. Ja se siitä. Sitten me voidaan todeta, että LinkedIn on meille tosi kallis kanava, mutta me ei valitettavasti tähän päätökseen päätyessämme välttämättä olla lainkaan tietoisia siitä, että mitä se vaati sinne alle. Ja tämä on nyt todellisuudessa se, mitä pyritään korjaamaan ja mitä pyritään korjaamaan myös totta kai liidun puolelta meidän analytiikkatyökalujen kanssa. Ja jos mietitään tätä kokonaista funnelia, tätä kokonaista matkaa, mikä on tähän taas yksinkertaistettu, niin Näitä, että okei, kosketuspisteitä on paljon. Me voidaan hyvin lähteä katsomaan, että okei, alussa, no totta kai meidän pitää tietää liikenteen lähde. No sitten varmaan hyvä vähän tietää, että okei, uutta palaavaa, mutta erityisesti niitä toimintoja, kuinka monta sivua on käyty läpi. Onko siellä ollut muita aktivointeja nimenomaan sen vierailun aikana, bottikeskusteluja tai äh, kesken lomakkeita tai jotain muuta. Ja onko siltä ekalta? ekalta käynniltä jo esimerkiksi tarttunut sitten konversiomatkaan. Eteenpäin mentäessä näin sinällään muutu. Meidän täytyy edelleen pystyä mittaamaan niitä kaikkia sekä seuraamaan nimenomaan sitä liikenteen lähdettä, jolloin tiedetään, että missä vaiheessa meidän kannattaa mihinkin suuntaan sitä budjettia sitten allokoida. Ja toki markkinoille erityisen tärkeä joka tapauksessa tietää se, että okei me saadaan Tällaisessa ostopolun vaiheessa tästä kanavasta kaikista eniten irti tietyin parametrein. Esimerkiksi webinaarisainoppeja tulee tosi paljon tällä tietyllä tavalla. Se tarkoittaa sitä, että sit meidän kannattaa ehkä pistää vähän lisää sinne ja siirtää sitten johonkin muualle, katsoa niitä muita vaiheita, että onko siellä jotain, mikä ei toimi niin hyvin, niin jotain, mikä toimii taas paremmin kuin joku muu, ja vähän nostaa sitten sitä seuraavaa vaihetta myös eteenpäin budjetin budjetin mielessä sieltä suunnasta. Mutta jos sitä tietoa ei ole siitä, että mitkä vaiheet tuottaa, minkäkin kanavan kautta, minkälaisin, esimerkiksi minkälaisin säännöin, niin aika sokkona silloin allokoidaan sitä budjettia perustuen niin tavalla aiempiin kokemuksiin, parhaaseen arvaukseen ja mielipiteisiin. Ja sitten jos mietitään nimenomaan tätä polkujen tutkimista, niin on työkaluja, jotka näyttää niitä eri tavoin, ja se vaihtelee vähän niiden työkalujen välillä, miltä se, miltä se sitten siellä visuaalisesti näyttää. Ja tosiaan Google Analyticsissa on vetässä toimiva tämmöinen attribuutio, toiminnallisuus, se näyttää tältä mikä on nyt kuvassa tässä vasemmalla puolella, ja se toimii tosiaan tuon last clickin periaatteella. Ja okei, okay, tästä saa tietysti varmasti jotain irti, mutta erityisen ehkä yksinkertaiseltahan tämä ei näytä, ei, ei se helpoin, helpoin, lukea eikä välttämättä sillä visuaalisuudellaan nyt suunnattomasti säväytä. Ja kaikki, jotka on Google Analyticsin kanssa enemmänkin kikkailleet, niin siellä jonkun verran täytyy haluta käyttää, jotta siitä saa mahdollisimman paljon hyötyä irti. Ja sitten toki tulee tämä meidän muutos Universal Analyticsista sinne nelosen puolelle, mikä sitten taas tuo, tuo omat harmaat hiuksensa ja pienet muutoksensa siihen arkiseen tekemiseen, jos GA on se, mihin sitten itse kovasti kaiken mittaamisen kanssa nojaa. Jos Google Analyticsissa attribuutiotoiminnallisuus näyttää tältä, niin Facebookin eli nykyisimmillä yrityskielessä metan mainosalustalla, he taas puolestaan sanoo attribuutiosta, että mainosalustalla asetettu attribuutioasetus tarkoittaa tätä tiettyä ajanjaksoa jonka aikana ne konversiot, jotka tulee tämän kautta, niin pystytään vielä tavallaan mallintamaan, osoittamaan tälle kyseiselle mainokselle. Ja se systeemi oppii niistä konversioista sen seitsemän päivän ajan. Ja sen jälkeen pystyy näyttämään niitä mainoksia tavallaan tehokkaammin sille yleisölle, kun todennäköisemmin konvertoituu. Ja tämän haasteena on se, että hän sä vieläkään näe sitä kokonaista polkua. Sä näet sen viimeisen, tavallaan sen viimeisen konversion. Hyvä, me saatiin konversio täältä. Ja mitä sitten? Tähän sellainen animaatio sellaisesta aavikkopallosta, koska ei harvoin on näkymää, jos ei sitten aktiivisesti yhdistele tätä dataa leikkaa ja liimaa periaatteella vähän semmoisella iltapäiväkerhomeiningillä toisiinsa alustasta toiseen ja jonkun Google Sheetin kautta yritä sitä sitten pyörittää. Ja toki on esimerkiksi Data Connector työkaluja ja sellaisia, jotka kerää, niitä, kerää datapisteitä eri alustoilta, esimerkiksi just Google Sheetiin tai Googlen Data Mutta tällöin, jos se kerätään metasta, jos se kerätään Google Analyticsista, jos se kerätään linkkarin mainoksista, niin se on aina sen mainoskanavan tarjoamaa dataa. Ja mainoskanavilla on kuitenkin se intressi myös siihen, että näytetään, että meidän kautta tulee tuloksia. Ja jos se pystyy näyttämään sitä viimeistä, viimeistä klikkiä sieltä, niin me pystytään tosiaan käyttämään vain silloin sitä viimeisen klikin dataa. Ja tässä kohtaa puolueettomalla datalla on melko paljon merkitystä. Ei olla sidoksissa vain siihen tiettyyn, tiettyyn mainosalustaan, tiettyyn tarjoamaan, mitä sieltä voidaan saada, vaan voidaan tutkia hyvin holistisesti, tavallaan alusta riippumattomasti sitä, että mitäs, mitäs meillä siellä todellisuudessa nyt tapahtuu. Ja tätä varten... Uh, Liidulla on kehitetty meidän analytiikkatyökaluja ja erityisesti tämä meidän Source Insights-työkalu, joka nimenomaan nimensä mukaisesti antaa sitä lähdetietoa, tukee siinä koko sen konversiopolun, sen ostopolun mallintamisessa ja vie sitä merkittävästi eteenpäin, mikä helpottaa valtavasti, kun mietitään, että mikä meille ihan oikeasti tuottaa ja missä vaiheessa. Ja päästään sitten syventymään tähän vielä pidemmälti. Jos mietitään sitä alkuvaiheen mallintamista ja budjetin optimointia siellä, ja tosiaan tässä neljöitynä vasemmalla puolella näkyy nämä nyt ensimmäisellä käynnillä konvertoituneet vierailijat ja heidän liikenteenlähteet niin tästä tapauksessa esimerkiksi nähdään että LinkedIn ja Facebook näyttelee todella todella isoa yksittäistä osaa molemmat tämän osalta mikä tarkoittaa sitä että siellä on varmasti sit lisää mihin voidaan syventyä enemmän ja tosiaan tälläkin näissäkin meidän työkaluissa pystytään suodattamaan tosi pitkälle sitä, että mitä sieltä halutaan nähdä. Ja voidaan näin ollen saada sitten vielä merkittävästi yksityiskohtaisempaa, yksityiskohtaisempaa informaatiota sitten näistä, mikä on ainakin näin markkinoinnin opsin vetäjän näkökulmasta ihan, ihan kultasta, koska ei tarvitse koskaan operoida pimennossa. Ei tarvitse koskaan miettiä, että mistähän joku tieto nyt löytyy tai mistä sitä dataa olisi saatavilla ja kuinka moneen eri paikkaan mun täytyy mennä, jotta mä voin vertailla, onko tämä data oikeaa. Yksi alusta on tässä tapauksessa riittävästi, mikä ilahduttaa ainakin itseään äärimmäisen paljon. Keskivaiheessa nähdään jo tässä tapauksessa, että suoralla liikenteellä tavallaan suoraan sivuille tulevat näyttelee tosi suurta osaa ja sen jälkeen tullaan sitten Google-hakujen kautta. Ja tässäkin voidaan sitten miettiä, että okei, jos seuraavilla ää, käynneillä seuraavat kerrat niin näyttää liikenteen lähteiden puolesta tältä. Miten me voidaan oppia, miten me voidaan tehdä tällä tiedolla, jos joku tulee suoralla su suoraan, voidaanko me esimerkiksi tarjota hänelle henkilökohtainen kokemus, tunnistaa siitä aiemmasta vierailusta, että hei, sä oot nyt uudestaan täällä, minkälaisia kysymyksiä sulla jäi mieleen, minkälaisia kysymyksiä sulla on herännyt, miten me voidaan nyt auttaa sua parhaalla mahdollisella tavalla eteenpäin. Ja samoin Google-hakujen osalta voi olla, että ky kysymys on esimerkiksi joillain hakusanomainonnasta tai muusta ö, Googlen maksetusta. Voi olla nimenomaan tavallaan organisia Google-hakuja, joiden perusteella on päädytty. Niin miten sitä liikenteen lähdettä ja tavallaan sen taustalla olevaa aihetta. voidaan hyödyntää sit siinä, kun asiakas tai potentiaalinen asiakas sinne sivuille päätyy. Ja kun teillä on tämä tieto olemassa, siitä, että okei, ne tulee alkuvaiheessa, linkkarissa ne tulee alkuvaiheessa Facebookista. Hyvä, käyttäkää sitä tietoa ja tavallaan tarjotkaa enemmän mahdollisuuksia niille merkityksellisille kohtaamisille ja konversioille. Ja sama keskivaiheessa. Jos voidaan tunnistaa nimenomaan, hei, tämä on ollut meidän sivuillamme jo, tämä on ehkä meillä myynnin pipelineissa jo, se on tullut nyt suoralla liikenteellä. Loistavaa, miten me tarjotaan sille merkityksellisin kohtaaminen jotta me saadaan myös tässä vaiheessa siitä ostopolusta maksimitehot irti. Ja toki alku ja sitten loppu, ja näin ollen oikealta puolelta kuvasta on neljöitynä tämä viimeisen vaiheen. Niin tässä nähdään sitten nimenomaan näitä uudestaan, mitkä, mitkä näyttelee sitä isointa osaa, isointa tärkeintä osaa, kun aktivoidaan sitten ne vierailijat sieltä vielä viimeisenkin, viimeisissäkin vaiheissa. Ja tässäkin näkyy, esimerkiksi jos linkkari ja Facebook näyttelee isoa osaa, miten me varmistetaan, että sieltä saadaan myös kaikki tehot irti. Me pystytään tukemaan niitä vierailijoita kohti parempia kokemuksia ja tavallaan yritysten näkökulmasta niin viivan alle kovempia ja parempia konversioita. toki on myös hyvä ymmärtää sitten sitä käyttäytymistä että jos tarkastellaan pelkästään sitä okei liikenteen lähteiden perusteella esimerkiksi sitä verkkosivuston vierailijoita hyvä se on yksi osa toinen osa on nimenomaan tähän käyttäytymiseen vähän tutustuminen edes näin ylätasolla ja tässä nähdään nyt tavallaan vähän siis tämmöistä näkymää siihen, että miten ne käyttäytymiset, miten nämä massat siellä sivuilla toimii, ja mitä se vaatii karkeasti niiltä heti ensimmäisellä vierailulla konvertoituvilta henkilöiltä, jotta he konvertoituvat, ja mitä se vaatii sitten siellä seuraavissa vaiheissa. Ja erityisesti nuo seuraavat vaiheet on tyypillisesti kuitenkin sit niitä, missä on tämä keskivaihe, mikä on usein hyvin tavallaan unohdettu tai ylenkatsottu vaihe siinä ostopolussa näin niin kuin markkinoijien näkökulmasta. Ja sitten löytyy tämä loppu, ihan se loppupää, mikä on tyypillisesti juuri se, mitä sitten eniten, eniten hoonataan. Jos, kuten tässä näkyy, niin se ottaa vähintään kaksi sessiota, jotta joku voi konvertoitua, niin siellä täytyy olla tosiaan näin ollen vähintään se kaksi yksittäistä sivuille tulemista. Ja tämän rinnalla, jos katsotaan tätä 169 päivää, siellä puhutaan aika pitkästä välistä sen ensimmäisen ja toisen, tai ensimmäisen, kolmannen, neljännen vierailun välillä ennen kuin tämä konversio lopulta tapahtuu. Joten Näitäkin tutkimalla ja tarkastelemalla voidaan esimerkiksi asettaa tavoitteita, että me halutaan pudottaa tätä mediaan ja konversioon päätymisen aikaa, jolloin varmasti jokainen yrityskin hyötyy siitä, että paitsi et tiedetään, että kuinka kauan se oikeasti kestää, että tähän päästään tavallaan ensimmäisestä kohtaamisesta sinne konversioon. Ja jos se on 169 päivää tänään, voidaanko me asettaa tavoitteeksi, että g uh, ykkösellä me saadaan laskettua se 130. Ja mitä se sitten vaatii? Koska hyvin usein nopeammat verkkosivujen kautta tulevat konversiot helpottaa totta kai sinne uh, inbound-liidifunneliin päätyvien liidien määrää kasvattamista. Ja mitä enemmän siellä on kauraa, sen todennäköisemmin saadaan enemmän niitä diilikonversioita. Ja toivottavasti pystytään myös ehkä lyhentämään myyntisykliä. Toki näiden lisäksi kaikkihan voi katsoa juuri sillä, sillä syvyydellä ää, näitä, kun parhaaksi näkee ja mikä parhaalta tuntuu. Mut, mutta tyypillisesti kuitenkin on hyödyllistä tarkastella sitä dataa, millä on itselle merkitystä just sillä kyseisellä hetkellä. Ja näin ollen työkalut, missä pystyy suodattamaan, missä pystyy vaikuttamaan siihen näkymään ja suoraan helpottamaan sitä omaa työtä myös sen kautta, näyttelee aika oleellista osaa. Silloin ei tarvitse hypätä niiden eri mahdollisten eri työkalujen tai mainosalustojen ja Google-siittien välillä, vaan voidaan suoraan katsoa sitten just niitä ä, kiinnostavia pieniä pisteitä, mistä sitä dataa halutaan kerätä. Ja mä tästä näytän suodattamisesta su suoraan yhden esimerkin. Vaihdan ruudun jaon toiseen välilehteen niin saadaan se sieltä, sieltä näkyviin, niin ei jää sitten ihan puheen tasolle, vaan päästään vähän, vähän konkreettisemmin tarkastelemaan tätä zoomataan pikkusen sisään ja voidaan lähteä tarkastelemaan, että miltä, miltä täällä näyttää. Ja tosiaan, miten esimerkiksi näitä suorituksia voidaan tehdä, voidaan päästä tarkastelemaan niitä itselle mahdollisimman oleellisia asioita, niin täältä filtereiden kautta ja sitten voidaan, voidaan, pohtia, että okei, okay, halutaanko me tarkastella utm kautta esimerkiksi tietty, tiettyjen kampanjoiden kautta tulleita ostopolkuja. Halutaanko me tarkastella liikenteen lähteen perusteella. Nämä molemmat löytyy täältä pohjalta. Voidaan, voidaan katsoa niiden kautta. Voidaan pohtia esimerkiksi kategorioiden tai leiveleiden valtava määrä mahdollisuuksia siihen, että mitä, mitä halutaan katsoa, joten minkälaista dataa sitten sieltä saadaan, saadaan ulos. Mutta otetaanpa tästä, tarkastellaan kategoriaa online event vaikka tässä, ja vaihdetaan tänne tämä päivämäärä filteri vielä. Noin. Joten nyt me tarkastellaan melkein kahden kuukauden ajanjaksoa, ja tarkastellaan konversiotyökaluja, jotka on kategoriassa, jotka ovat edustaneet kategoriaa online event. Ja nähdään, että okei, täältä merkittävä osa konvertoitui heti sillä ensikäynnillään ja osa sitten konvertoituu hieman myöhemmin. Nähdään niiden yksittäisten uniikkien konversioiden määrä, ja toki sitten täältä pidemmälle sitä, että missä, missä vaiheessa tapahtui minkälaisia asioita minkälaisista liikenteiden lähteistä. Ja uudestaan täältä nähdään myös sitten näitä ä, matkan, matkan mittaamista ä, vähän toisella, nimenomaan toisesta kulmasta, mitä se sitten sen konversion osalta konkreettisesti vaatii. Mutta ainakin itselleni verrattuna kovin moneen muuhun ä, analytiikkatyökaluun tai mainosalustan tarjoamaan dataan, niin Source Insights on ollut tähtitieteellisen hyvä työkalu ihan puhtaasti siitä syystä, että se mahdollistaa niin paljon siltä yhdeltä samalta alustalta, eikä tarvitse olla useaa eri työkalua koko ajan päällekkäin. Ja mikäli sitä dataa täältä halutaan vaikka konversioiden puolesta viedä, olipa se sitten vaikka Google Analyticsiin, jos sitä omaa seurantaa muuten viedään tai seurataan siellä niin analytiikkatyökalun puolesta tai Googlen Data Studioon, niin se on mahdollista, jolloin ei tarvitse tehdä minkäänlaista kompromissia välttämättä just sen oman tekkistäkin kanssa, vaan pystyy saamaan sinne merkittävää hyötyä ja merkittävästi lisää myös sitten tällaisesta näkökulmasta, mikä on tosiaan, voidaan puhua sellaisesta niin puolueettomammasta kolmannen, kolmannen osapuolen datasta, jos verrataan sitten taas sinne mainosalustoihin. Mutta tämä olisi tämän osalta lyhykäisyydessään tänään tässä. Laitan vielä sitten myöhemmin linjoilla olijoille ja webinaariin ilmoittautuneille tämän materiaalin meilillä perään, joten se tulee sitten teille myös saataville. Ja tallenne päätyy toki paitsi myös sähköpostiin, niin myös meidän YouTube-kanavalle, josta tähän webinaariin ja meidän kaikkiin muihinkin webinaareihin pystyy palaamaan myös jatkossa. Mutta... Näihin, näihin kuviin ja näihin tunnelmiin toivottavasti saitte vähän uusia ideoita siihen, että miten sitä omaa mittaamista voidaan vielä ehkä viedä vähän pidemmälle, miten me saadaan oikeasti otettua kaikki hyöty irti myös sieltä alku- ja keskivaiheen ostopolkojen mittaamisesta. Ja mikäli on mitään kysymyksiä tai haluaa tulla myöhemmin jutulle vähän tästäkin aiheesta, niin linkkarissa voi tulla laittamaan mulle konnektia, jos ei vielä olla verkostoiduttu tai voitte tulla laittamaan viestiä. Mä oon Jemilaaninen Liidulta ja toivotan teille kaikille ihan supermukavaa tiistai-päivän jatkoa. Moi moi!